Pasi Havia kohti taloudellista riippumattomuutta blogista tässä hei. Esittelen nyt lyhyesti sijoitustyökalun screenaus-ominaisuuksia. Vasemmasta laidasta löytyvät strategiavalinta, market cap ja toimiala-asetukset sekä rajaukset käytettävälle pörssille tai maanosalle. Voidaan nyt esimerkinomaisesti screenata esimerkiksi kanadalaisia osakkeita näköiselle. Tai itse asiassa Kanadassa noteerattavia osakkeita, joiden market cap ylittää 100 miljoonaa. Tästä saatiin esille nyt kasa näitä osakkeita. Sitä voidaan helposti sinänsä jo vertailla esimerkiksi osakkeita keskenään vaikkapa niiden PB-arvolla. Täällä on aika monen läjä erinäköisiä tunnuslukuja, mitä tämä työkalu antaa. Täällä on earnings yieldia, price to salesia, price to cash flowta, ROI-arvoa, erinäköisiä tunnuslukuja osingosta, EPS:stä, osakkeen hinnasta, myöskin katteesta, mitä tällä yhtiöllä on. Ja aika lailla voi sanoa, että todella paljon erinäköistä tietoa. Sen lisäksi näistä saadaan vielä lisätietoa ihan yksinkertaisesti vaikka tuplaklikkaamalla tätä yhtiötä. Tänne tulee esille tietoa tästä yrityksestä itsestään, että mitä se suurin piirtein tekee. Myöskin täällä on sen taloustiedoista pikkasen kirjallista tietoa. Sitten myöskin, jos analysteilta löytyy EPS-ennuste, niin sekin tästä helposti löytyy. Samoin voidaan tarkastella tarkemmin näitä tilitietoja. Tässä on esimerkiksi income statementti. Ja nyt annual puolella voidaan katsoa ihan kvartaalitasolla myöskin. Balance sheetin puolella ihan sama asia. Voidaan katsoa vähän, että miten yhtiön tilanne on kehittynyt sekä vuosi- että kvartaalitasolla. Näitä eri kenttiä on helppo myöskin uudelleen järjestellä. Ihan vaan tuplaklikkaamalla. Voidaan vaikka asettaa vaikka ROE-arvon perusteella yhtiöitä järjestykseen. Lisäksi yhtiöitä voidaan etsiä ihan vaikka nimen perusteella. Etsitäänpä vaikka automodularia täältä. Löytyy tuosta. Voidaan valita se. Saadaan sen tunnusluvut tästä näin näkyville. Tuplaklikkaamalla päästään taas tutkimaan tarkemmin tietoja yhtiöstä. Voidaan esimerkiksi vaikka uudesta hakea kaikki lentoyhtiöt esimerkiksi. Tällä toimialalista on suhteellisen kattava, mitä löytyy. Katsotaan vaikka tämmöiset lentoyhtiöt, joiden markkina-arvo ylittää 500 miljoonaa, ja katsotaanpa, mitä sieltä esimerkiksi löytyy. Tässä nyt on lista näistä yhtiöistä. Tässäpä tämä lyhyesti. Kiitoksia mielenkiinnosta.